No, tästä tulee nyt mieleen ensimmäisessä tämmönen vanha hieno virsi, kun vääryys vallan saapi virsikirjassa oli aikaisemmin numero 440. Näyttää siltä, että tämä Talvivaara on romuttamassa meidän oikeusjärjestelmää. Oikeasti vääryys on vallan saanut nyt. Ympäristölakeja rikotaan ihan mennen tullen, ja se tässä on ihmeellistä, että nythän tämä kaivos on valtion käsissä. Se on itse asiassa hallituksen päätösvallassa, kun se on julkiselvityksissä. Niin tilanne on mennyt huonommaksi kuin silloin, kun se oli vielä Talvivaara-yhtiön käsissä. Ei Talvivaara uskaltanut tehdä niin törkeitä ympäristölupaa rikkovia hakemuksia, kun hallituksen käsissä oleva konkurssipesä on nyt tehnyt. Elikkä täällä ne päätökset tehdään. Helsinkiläistenkin olisi hyvä herätä huomaamaan, että meidän koko oikeusjärjestelmä, koko ympäristölainsäädäntö on nyt valtiojohtoisesti maan hallituksen ja työ- ja elinkeinoministeriön toimesta. Sitä ollaan romuttamassa. Mutta täällä Helsingin päässä kiinnostus tavallisen kansan parissa on vielä aika matalaa. Sen näkee jo tämä osanotto, ja poliitikot eivät niin halukkaasti vastaa näihin kysymyksiin. Olet kotoisin Iisalmesta. Millä tavalla tämä asia sinua koskettaa? Kaikki nämä Talvivaaran lähivedet, Laakajärvet ja muut, ne on meidän ikiaikaisen nautinta-aluetta, kotiseutualuetta. Minun mielestä kaikilla ihmisillä pitäisi olla oikeus omaan elinympäristöönsä, ja kaikki on asianosaisia. Jos silloin, kun Laakajärvi tuhotaan, silloin menettäjänä on koko seutukunta. Jokaisen kiinteistön arvo laskee pikkasen, koska menetetään jotakin. Ja koko Suomen arvo laskee, kun tuhotaan yksi järvi. Jokainen järvi on koko Suomen ja kaikkien meidän tappio. Tätä ei ymmärretä. Pekka Perä puhuu yhdestä tai kahdesta haitankärsijästä. Se on törkeätä puhetta. Pekka Perä ei ymmärrä ollenkaan tätä lähtökohtaa. Että me ollaan nyt Helsingin päässä, niin mä siinä mielessä sua keskeytän tässä. Minkälaista vastaanottoa itse olet täällä saanut näillä argumenteissa, kun olet täällä pääkaupunkiseudulla liikkunut? No, meillä on ollut tämä adressi, johon on kerätty todellakin nimiä, ja yli 50 000 nimeä on vaatimassa kaivoksen sulkemista. Ja silloin, kun ihmisten kanssa kahdestaan puhutaan, niin kaikki on sitä mieltä, että se pitää sulkea, ja jokainen lähes kirjoittaa siihen nimensä, jolta kysytään. Mutta etäisyys tekee tehtävä. Mutta ei sitten ihmiset kuitenkaan, niin kyllä mulle on pettymys, että Hesassa on näin vähän kiinnostusta, että ollaanko sitten sitä mieltä, että periferia voi uhrata niin kuin Amerikassa Navajojen alkuperäiskansojen alueet on uhrattu uraanikaivoksille, että sama kaikuu askelin täällä. Puhutaan tässä lopuksi, koska minä en yle Kainuuta kuule korviini, niin puhutaan lopuksi vielä siitä, kun tämän mielenosoituksen teemana on tuo purkukulttuuri, tuo poistokulttuuri. Ja se on tässä yhteydessä kuvailtu sillä tavalla, että jätesäkkejä on vedetty peräkkäin toistensa perään, ja ikään kuin mustana matona menee tämän torin halki. Mitä ajatuksia tuo purkuputki sinusta herättää? No, purkuputki, mä oon 70-luvulla jo seurasin vähän ympäristöpolitiikkaa, ja silloin aloitettiin taistelu purkuputkia ja piippujen pidentämisiä vastaan. Jos silloin olisi tehty tämä ratkaisu, mitä nykyinen hallitus ajaa, me elettäisiin saastuneiden järvien ja pilantuneen ilman keskellä. Miksi meillä palataan 70-luvun ympäristöpolitiikkaan? Me on 30 vuoden taka-askelta ja maan hallituksen toimesta. Tämä on täysin käsittämätöntä. Ei varmastikaan ole mikään sattuma, että tämä mielenosoitus on juuri tänään vaalien kynnyksillä. Talvivaarasta on tullut vaalikysymys myöskin täällä etelässä. Ei valitettavasti mun mielestä ole tullut siinä määrin, kun koko kaivospolitiikka on meidän kohtalon kysymys. Meillä on 15% Suomen pinta-alasta on vallattu kaivosyhtiöllä. Talvivaaroja vastaavia ja isompia on suunnitteilla useita. Jos tämä meininki hyväksytään, meistä tulee siirtomaa, jonka vesistöt on mennyt takalua. Lämmin kiitos sinulle näistä kommenteista, Hannu Hyvänen. Kerron vielä Yle Kainuulle, että tunnelma täällä on suht lepposaa. On rummunsoittoa ja iskulauseita täällä aika lailla kuullaan. Kyllä helsinkiläisetkin ovat kiinnostuneita ympäristöasioista, mutta ehkä eivät ole tottuneet saamaan niitä niin lähelle, koska tällä hetkellä se viesti tulee. Ehkä ongelma on myös se, että media ei ole tuonut sitä asiaa niin lähelle, että kyllä kaivostyöntekijöiden huoli omista työpaikoistaan on noterattu jopa kokonaisella dokumenttielokuvalla, ja ihmiset kokee sen läheiseksi, mutta meidän seutukunnan ihmisten asiaa huolta omasta ympäristöstä, se on vielä etäinen. Minä toivon, että media
ottaa myös tämän toisen puolen ihan vahvasti esille. Meidän viimeinen vaade on se, että palataan lailliselle tielle ja perutaan tämä ympäristölupa. Jos kaivos joskus avataan uudestaan, tehtäkö uudet selvitykset. Nämä nykyiset on täysin epäonnistunut. Sen tulevaisuus näyttää. Kiitos näistä arviosta, Hannu Hyvönen, ja takaisin studioon sinne Yle Kainuun. Se turma ennustaapi, vie kansat kurjuuteen. Ten Herran oikeutta nyt täällä julistaa. Ja ken vanhurskautta nyt tahtois puolustaa. Nyt viekas vilppi täällä on noussut kunniaan. On valhe vallan päällä ja vääryys voimassaan. Ei kuulla kurjan ääntä ja köyhää sorretaan. Ja lainkin rikkaat vääntää vääryyttä puoltamaan.